mennyt. Kaasupohjaa ja miks? Korjaushalli tai joku oli. Anyone here? What's your status? We're all that's left of our unit. We could use some orders, sir. Take the soldier. Oh. Get the fuck out of my way. Ja uusi virsi on. Niistä sompeista. Viittä vaan yli. Pidempi reitti. Ei se mitään. Ja frame droppeja. Sitten se boostaa 60. All right, this ain't the Hilton. Secure your trash and see ops for your duty assignments. Mutta ihan kiitettä. Mutta eiköhän se olisi tässä. Juu. Nähdään sitten joissakin P-merkeissä. Jos mun päästä moro.